viikon päästä se on Clash Royale Tournament. Vähän mennä ensi viikolla. Vasta tulee vene. Vasta tulee vene vasemmalla. Mennä, niitä päin mun ase. Ai että incidentit ei lopu. Incidentit ei vaan lopu. Me vaan voidaan jahata nyt. Se on yksi, se on java yksi. 2. Ossuit. Ossuit. Yksi on kuollut. Yksi pääs pois. Ei vittu veli! Ei saatana. Yksi jäi. Toinen jäi. Hei oota, pysää, mun pitää varmistaa, että on kuollut. Pidä tasaisena. Tuo ei on kuollut ainakin. Ei vittu. Otakaa asset kätteen, mä lähden uimaan ton. Joo. Mä päätän tähän. Ton takia kannattaa vaan seisottaa se eessä. Tuli ihan vitun skuffet ampua, kun vittu... No. Skuffet oli ampua kun tää vene heiluu ihan saatanasti.